kuuntele kysymys, katso kuva ja vastaa kysymykseen. Sitten kuulet kysymyksen vielä kerran ja sen jälkeen oikean vastauksen. Onnea! Monelta sinä heräät? Minä herään 6:00. Monelta sinä heräät? Minä herään 6:00. Monelta lounas alkaa? Lounas alkaa 11:00. Monelta lounas alkaa? Lounas alkaa 11:00. Monelta lounas alkaa arkisin? Arkisin lounas alkaa 10:30. Monelta lounas alkaa arkisin? Arkisin lounas alkaa 10:30. Monelta kauppa suljetaan? Kauppa suljetaan 9:00. Monelta kauppa suljetaan? Kauppa suljetaan 9:00. Monelta kauppakeskus avataan sunnuntaina? Se avataan 10:00. Monelta kauppakeskus avataan sunnuntaina? Se avataan 10:00. Monelta lapsi menee nukkumaan? Lapsi menee nukkumaan 9:00. Monelta lapsi menee nukkumaan? Lapsi menee nukkumaan 9:00. Monelta elokuva alkaa? Elokuva alkaa 5:30. Monelta elokuva alkaa? Elokuva alkaa 5:30.